No mitä haju, miten tää näkyy, miten tää kuuluu teillä, koska tää on aika kaikuva huone ja mun mikki on kaukana ja mulla mitä haju, minkä kokoinen tää on tää, mitä te näette. Mut tervetuloa, joo, mä oon hankkinut nyt Oculus Questin, mikä on tämmönen standalone virtuaalitodellisuus, maailma, lasi, asia. Ja mulla on nyt tämmönen, lol. Mitä täällä voi tehdä? En mä tiedä. Kertokaa te mulle kommenteissa, mitä mä voin tehdä. Okei? Okay? Mä nyt voisin pelata tässä näin jotain demoja läpi ja testailla vähän, miten tää toimii. Mulla on tässä nyt tämmönen ihan semikokoinen pelialue. Ja mä pystyn ihan semivapaasti tää liikkuu ympäri ämpäri. Ja tää on aika helvetin siistiä. Mä pystyn vaan menee tää tälle. Fuck yeah, tsekatkaa mun kämppää, hei. Tsekatkaa, siellä on vähän tommoista istumapaikkaa, siellä on vähän takkaa näkyy tuolla, ja sit siellä on kuvia jostain, en ole ihan varma mistä. Sit siellä on kukkaruukku, kattokruunu. Tsekatkaa tää maisema. Itse asiassa jos mä pidän tuota painettuna. Fuck. No, se ei nyt mennyt ollenkaan niin kuin mä ajattelin. No, mä en pysty näkemään mun maisemaa, fuck yeah. Niin mä voisin tosiaan yhdistää myös internettiin, se on myös ihan hyvä. Idea. Tämä on vähän nyt kyseenalainen tämä, nauhoittaako sitä vai eikö sitä nauhoita. Mä en ole ihan varma, että voi tulla useita kertoja. Esimerkiksi äsken tämä oli tuommoinen 5 minuuttia, että mä en huomannut, että ei enää kuvannut tämä juttu. Tähän siis tapahtuu tämä niinku järjestelmän sisällä kuvaaminen. Ja siis mä en äänitä ääntä erikseen tuolla tietokoneella. Mä en ole ihan varma, että ei vissiin tällainen ääntä tämä itse laite. Niin kauppaan oltiin päästy. You know, good stuff, hei. Ehdottakaa mulla pelejä. Kertokaa mitä juttuja, koska siis mä en ole ihan varma, että onko täällä edes paljon pelejä, mitä pystyy niinku pelaamaan. Jos me nyt katsotaan huippulistaa, näytän lisää. Suosituimmat, ei tuloksia, no niin, erittäin hyvä, hyvältä vaikuttaa. Siis Beat Saber 1, mitä jäbät on sanonut, että se on ihan sika hyvä. Tai siis joo, no sitä pitää testata. Sitten tossa on toi Superhot, mitä mä haluan kans testata, mulla on molempien demot nyt. Ja sit Job Simulator. Tuon mä oon nähnyt, että ihmiset on pelannut. Pitäisikö sitä kokeilla? Sitten jos me nyt katsoo tätä koko listaa, mikä täällä löytyy, niin tää ei ole mitenkään kauhean massiivinen. Jotain toi vaikuttaa mielenkiintoiselta ehkä. Ehkä, onks niitä 2 eri episodit, wow. The Red Matter, niinku, mitkä näissä on semmosia, että näitä kannattaa ostaa tai kokeilla? Niinku, ja onks tässä kaikki pelit? Niinku, tähän ne loppuu. Siis tämän verran peliä tässä on niinku koko maailmassa. Ja mun pitää oikeesti harkita sitä, että okei, liitäks mä nyt sit tietokoneeseen tämän mun Questin, että mä saan Riftin pelit kautta Steamin pelit toimimaan. Tai kokeilla tuota virtual desktopia, että toimiiko se, pystymme sitten käyttämään Steamin pelejä. Pystymme pelaamaan Alyxia? Ehkä en. Pystymme pelaamaan Help Wanteria? Ehkä en, koska sitä ei ole täällä. Se on nimenomaan se, mä tiesin, että se on tuolla noin Rift Shopissa. Ja Oculus Linkin sitä voisi kokeilla. Mulla on ihan varma, että kuinka hyvin tämä toimii eri pelien kanssa, tää mun Questi. Pystyn koskemaan tuohon. Se on tuohon. Se muuttuu valkoiseksi, kun mä tuun sen lähelle. Hei, mä pystyn näkemään maisemaa. Fuck yeah, sä katkaa tätä maisemaa. Siellä näkyy vuoria, siellä näkyy tunturia, siellä näkyy... Jos me menemme läpi tämän systeemin, siellä on joku kaupunkinen. Mut joo, hei, mä voisin mennä testailemaan vaikka superhottia tosta noin. Kyllä, mä aloitin sitä jo pikkasen tässä. Nyt se meni stoppiin. Siinä oli hetki stoppivalo tossa mun rekordissa. Nyt siinä on taas rekordina. Äsken mulla ei toiminut äänet jostain syystä. Nyt toimii äänet. Niin tää on fine. Toivottavasti, että tallentaa ääntä. Mulla ei mitään hajua. Tää on trial and error tää koko systeemi. Huissaan. Moi jäbä, jäpsykkä. Sitten lähden tänne. What you gonna do? What you gonna do? Eiks tee mitään? Itse on siisti, kun tässä on paljon tilaa, missä pystyy liikkua. Mä pystyn vaan olemaan, että hei kato, mulla on varjo. Aseesta puuttuu lipas tosta kohtaa. Joo, tästä ei pysty osoittamaan. Mä en tiedä, miksi toi etusarvi on tolle. Jännää, miksi on tolle koukussa. Ehkä se on tää, kun tänä vuotta, en mä tiedä. Tää on aika mielenkiintoista. Pystyn mennä ampua esimerkiksi jotain. Joo, sä pystyt paikallaan. Tuo rauta, se per... Oi, se meni rikki. Nice. Kun on hommat kutiin mulla. Pystyn mä... Mä en pysty varmaan lataamaan tätä mitenkään. Siellä on valvontakamera. Niille ei tapahdu mitään. Mitä jos mä ammun sitä päähän? Bye bye. Sitten ei. Se oli niin täydellinen. Okei, anna halli. Moi. Liikutko sä vai et? Hetkinen.
pystyn työntämään sua. Se on nyt vähän niin kuin siellä rajan ulkopuolella, niin mä en oikein tiedä, että pystyks mä oikein juomaan liikun tästä rajan sisäpuolella. Erittäin hyvä. Mikä juttu tää? En ymmärrä. Sä pysh! Noniin. Ota siitä aseessa. Se oli vähän suorituista. Sieltä se tuli suppa. Ui, siitä pitäis kräpätä. Mikä se on? Vitsi, tää on siistiä, kun mä pystyn katselemaan näitä objekteja tällä. Tää on törkeä siistiä. Pystyn mä menee niitten ympäri ja katsoa niitä alle. Okei. Okay. Se on minulla. Se on siinä. Se on sylissä. Ammi. Hei vaan. Oh, se näkyy. Mä tein just noin. Ui. Hirveästi kamerana. Haha, vitsi tää on siisti! Nyt kamera, pystyn ottaa se. Mä en pysty liikkuu, hitto, se on tarpeeksi tilaa. Okei, mä pitän näin. Tässä ei pysty tekemään kunnon taklausta. Ui, ai se sai mut. Eli ne ei saa osua päähän ja mun pitää osua niitten päähän. Vitsi tää on siisti. Sit sieltä väistöliike. Tänne vaan, tuu tänne vaan. No sitä ennenkin, kun mä kolistan näin, millä tää ohjaa tää naamori, ei ennenkään kauhean hyvä. Sitä ennenkin nyrkkeily on harrastettu. Kräpätään se siitä. Aika jännä, et se ei niinku keske... Niinku mulla on tämmönen tila tää näin, mihin mä voin mennä. Mut sit se pistää sen tänne nurkkaan. Move your body. Yeah. Ui, Matrix. Ei Sam. Toi on vähän liian. Liian kova mullekin. Vitsi, tää on siisti. Oi, näittekö? Oi, oi, tässä on matto. Mä kohta kumpastun siihen. Ota siitä. Oho, se lähti vähän huonosti. Oho, sekin lähti huonosti. Hitto. Ei, sekin lähti huonosti. Okei, no tuu tänne sit. Ui! Se väisti! Fuck! Miten turvautui? Nyrkki! Se kävi vähän. Give it a try. Okei. Okay. Raise your hands. Mä reissan mun handsi. Se ei nyt auta tässä tilanteessa. Hui, ei, se ei kuollu! Oi! Ja hyvä, että toi on rajan ulkopuolella nää kaikki. Miten mun pitäis saada näitä, jos tässä olisi seinä? Aha, siinä onkin. Hyvä. Mä tuhoan niinku mun tän jutun. Varovasti. Varovasti. Siinä on seinä. Nyt te teette, dudes. Kuka tänne. Tää matto tässä mä ollaan kyllä huono idea. Ei, dudes! Aina ei halua tulla, koska mulla on toi... Oh, mä tapoin ne molemmat. En mä tiedä mitä. Mä tein sen. Hui! Ota siitä. Ota siitä. Hui! Ei! Fuck! Se menetti. Mut mihin mä asen meni? Ei! Jos on ollut täällä vielä, niin oi! Apaata tuon! Oi fuck! Ei mitään hajua missä mä menen. Fuck! Se on ollut siisti, mut sit se lostas trackingin niin sanotusti. Oi saavari! Oi mä pelästyn! Ei! Ei! Se torjus! Torjus perhana! Ei taas, mä melkein tuhosin mun ohjaimen äsken. No niin, kiitos. Ai se tappoi ton toisen kaveri. Vitsi mikä jätkä. Ota sinä sieltä. Ota. Enkä osu perhana. Ota loppua. Pystyn ottaa sen. Yes.
Ei! En pysty ottaa sitä nyt, kun se on tuolla kaukana. Hyvä, tuon pysty ottaa. Tuo tulee luoti. Oi oi. Super. Fuck yeah! Hot. Huh. Super hot. Super hot. Super hot. Mä en tiiä. Tää on vähän tyhmää, et niinku... Tässä ei pysty niinku liikuttaa tätä aluetta ympärillään. Jos pystyisi edes vähän liikkuu, tai se pistee sillä lailla, että sun pitää aina kävellä tänne keskelle. Kun you know, tossa lensi esimerkiksi toi ase niinku, lensi sinne rajan ulkopuolelle. Mä en pysty saamaan sitä mitenkään. Mut jos sitä maailmaa olisi pystynyt pyörittämään, niin sit se ei olisi ollut ton seinän takaa, vaan se olisi ollut tuolla, mihin mä olisin yllättynyt vielä. Et en oikein tiiä, voit mennä testaa jotain muuta seuraavaksi. Esimerkiksi Beat Saber Demo. Itse ne on omituiset ängillä. Ah, no, niin, ne on tehty siinä ängillä, että mulla olisi joku läsermiekka. Mä oon vähän tätä kokeillut ja kokeillaan se nyt uudestaan nyt tälleen, kun mä pelaan tässä teille tätä. Ei ehkä me lyö mitään, jos mä oon tässä näin. Fuck yeah! Tää on ihan hyvä biisi tää. Tää on tota demobiisi. Siis mulla ei mitään hajua, mistä tässä on pisteet. Saatko siitä kuinka keskiössä sen slaissaa vai? Vai et kuinka tahdissa se slaissaa vai? Mitä tässä oikein pitää tehdä? Woo! Vitsi, tää tuntuu kyllä hyvältä. Miten mä en saanut sitä yhtä? Se oli kyllä sininen. Fuck! Nyt otetaan kyllä uudestaan. Meni niin huonosti kyllä. Tää on kyllä hyvä tää demobiisi. Tässä voi tanssia samaa. Mikä tässä on ihan mainiota? Tosi teitte sitä nää. Pitäis ehkä ottaa joku green screeni. No hyvä, kun tanssitreeni voi tehdä samaa. Harvi, ei pysty noit jalkoihin. Tässä olisi siisti, kun olisi tää nostaa jalkaa samaan. Ei, me ei saanut sitä. Fuck. Mä yritin. Tääkki mennä. Vitsi, mä oon fiiliksis. Vitsi, tää on hyvä biisi. Korkot siitä. Eli korkea pohja-asento. Ei. Nämä tein kyllä väärin. Fuck. Viime metreillä. Ei. Nyt menee kyllä kaikki vielä. Fuck. Jaa, viimeiset sävelet. Meni ihan mun. Mä en tiedä mitä mä tein. Täytyy ruveta, kun tässä ei ole mitään numeroita. Hei mitä? Se oli silti paras. Ilmeisesti kannattaa vähän tanssia tässä sama.
vetää vähän sitä suflaa tässä näin. Kukaan ei näe mitä mä teen, mulla on vaan hyvä fiilis, mun jalat pysyy paikalle. Jos mulla yrität suflaa askeleet tässä. No se oli hienoa, kun VR-setin aika. Let's go! Mennään kurkkaan, okei. Täytyy sanoa, itse asiassa ei mennä VR-settiin vielä. Sanokaa mitä mun pitäisi tehdä VR-s seuraavaksi. Ehkä mä tuun VR-settiin vielä, voi olla, että mä en ole valmis. Mä en ole löytänyt vielä hyvää hahmoa. Mun kaikki hahmot on sellaisia vitsi turrihahmoja, koska ne on lähimpänä mun punapannaa. Mä en ole löytänyt vielä punapannaa mistään. Tai edes kettuu. Niitä. But don't worry about it. Mä en oikein tiedä. Mä en edes, mulla mitään haju, missä formaatissa tää on tää koko peli. Mä en tiedä, miten tää niinku välittyy videolle, tää mun peli. Mä en tiedä, tuleeks yhtään, saanko mun ääntä edes äänitetty mitenkään järkevästi tai mitä siis. Kaikki on auki. Tää on nyt tämmönen niinku testipeli, niin sanotusti. Sit mä en oo ihan varma vielä, että ostaks mä sen Help Hunterin nyt sieltä Oculus Rift-kaupasta vai Steamissä. Koska mä en oo ihan varma, ihana, että tän tallentaa vielä. En ole ihan varma, että tallentaako sitä vielä. Koska mä en ole ihan varma, että sit kumpi voisi toimia paremmin. Sitten on vähän mixed messages, että kumpi on niinku parempi. Se, että tota, on virtual desktopissa, Steamissa, vai se, että on sit tämän Oculus Linkin kautta Riftin storessa. Mä en ole ihan varma siitä, että kumpi toimii paremmin mulla. Mulla pitäisi olla nyt hyvä reititin ainakin, että pitäisi olla hyvä netti, 5 gigahertsia. Joten periaatteessa se puoli on kunnossa, koska sitten se striimaa. Mutta mä en ole ihan varma, että onko mun tieto, että kuin vanha, onko siinä hyvä nettilähetin, että toimiiko se sit sitä kautta. Kertokaa, jos te tiedätte jotain jostain. Mä en tiedä yhtään mitään mistään. Mä tiedän vaan, että mulla on tämä laite, mä pystyn pelaamaan VR-chattiin. Mä pystyn pelaamaan demoja, mä pystyn pelaamaan Beat Saberia ja mulla on hei tämmönen hieno kämppä! Unbelievable! Jään innolla odottaa teidän kommentteja. Hei, tämän loppuun mä voisin kyllä mainita siitä, että okei, mehän kerättiin rahaa, että tulisi 3 000. 3 000 en mä pystyisin ostamaan Valve-indeksit ja sitten mä pystyisin ostamaan 2 000 koneen, mikä pyörittää sitä. Me ollaan kerätty joku 150 tähän mennessä. Mitä niillä rahoilla käy? Mä käytin ne nyt tähän. Okei? Okay? Eli nyt meillä on päämäärä, että päästään siihen 2 000. Mulla kestää ehkä päivittää se sinne striimiin se rahamäärä. Mutta nyt uusi päämäärä on 2 000, että saadaan se kunnon kone, niin sit päästään kunnolla pelaamaan. Koska tässä on iso mahdollisuus, että välttämättä toi Help Wanted ei toimi tarpeeksi hyvin, että mä voisin sitä kuvaa. Iso mahdollisuus. Ja ainakaan Alyxia mä en pysty vielä pelaamaan ennen kuin mulla on parempi kone. Eli se on sitten se seuraava, mihin mä kerään rahaa. Okei, niin mä päätin tehdä. Mainiota. Pistäkää kommentteja, tykätkää videosta, please. Mennään tässä satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua ja nyt se on sitten. Moro! Tykkää, jos sä tykkäsit. Laita sitä ylös nappiin. Kiitos, että katsoit videon. Ja pysy kettusena, niin.